Eduskunnan täysistunto alkaa, toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on kyselytunti. Pyydän ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Ja pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen, ilmoittautumaan puheenvuoropainikkeella ja nousemalla seisomaan. Ja muita edustajia pyydän istuutumaan, että erotetaan kysyjät. Ensimmäinen kysymys, edustaja Hurskainen. Edustaja Hurskainen, kysymys. Arvoisa puhemies, onko ministeri on paikalla? Turha kysyä, jos ministerit ei ole paikalla. Mutta arvoisa puhemies, huolimatta antamistaan lupauksista, hallitus näyttää unohtaneen vanhukset. Hallituksen täytyy tietää, että sosiaali- ja terveydenhuollon valvonnassa on pahoja aukkoja. Julkisuuteen on tullut 3 karmaisevaa vammaisten ja vanhusten surmavyyhteä. Nämäkin olisi saatettu estää, jos valvonta olisi ollut tehokkaampaa. Vaikka meillä on paljon hyvää vanhusten hoitoa, ja henkilökunta on osaavaa ja vastuuntuntoista, on meillä edelleen aivan liian paljon kokemuksia sekä heikkotasoisesta laitoshoidosta että puutteellisesta avohoidosta. Valvonnan puutteiden lisäksi hoitajapula on huutava. Tästä aiheutuu kiirettä, joka taas aiheuttaa vanhuksille turvattomuutta. Vanhukset odottavat ja ansaitsevat huolenpitoa ja palvelua. Minuutti. Selvitykset eivät meille enää riitä, nyt pitää toimia. Arvoisa puhemies, kysyisinkin hallitukselta, aikooko hallitus taata vanhuksille turvallisen elämän ja mitkä ovat hallituksen keinot tähän? Ministeri Risikko. Herra puhemies, päinvastoin kun kysyjä kertoo, niin tämä hallitus on nimenomaan toiminut tämän valvonnan suhteen. Meiltähän on puuttunut tällainen valtakunnallinen sosiaalipuolen valvonta täysin, ja nyt se on rakentumassa. Eli 2010 aloitetaan, ja me ollaan nyt jo täydessä vauhdissa. Siellä meillä on sovittu, että Valvira tekee sen, ja nimenomaan se, että meillä saadaan tämä sosiaalipuolen valvonta nyt sekä valtakunnan tasolla että aluetasolla kuntoon. Tähän asti sitä on hoitanut vain lääninhallitukset, joskin ansiokkaasti, mutta totta kai ymmärrän, että kun valtakunnallinen valvonta ja ohjaus on puuttunut, niin siinä on ollut sitten kehittämisen varaa. Aina pitää muistaa se, että kun kysytään, kysymys on tällaisesta asiasta, että ikäihmisten palveluja yleensä sosiaali- ja terveyspalvelujen valvonnasta, niin täysin aukotonta järjestelmää ei pysty kehittämään. Mutta se, että hyvin paljon on tapahtunut viime vuosien aikana, ja tämähän vaatii myös monien ministeriöiden yhteistoimia, ja siinäkin ollaan jo pitkällä niin työministeriön kuin oikeusministeriönkin kanssa. Lisäkysymyksiä. Saa V-painiketta painamalla ja seisomaan nousten. Ensimmäinen lisäkysymys, alkuperäinen kysyjä, edustaja Hurskainen. Arvoisa puhemies, järjestelmässä on kyllä aukkoja, että korjaamisen varaa on, mutta vanhustenhuollon laatusuositukset on uusittu, mutta niiden seuranta ja valvonta kulkee jälkijunassa. Ikääntyvän väestön oikeuksia turvaamaan tarvitaan laki vanhustenhuollosta. Miksi hallitus ei ole ryhtynyt toimiin lainsäätämiseksi? Ministeri Risikko. Puhemies, vanhustenhuollon laatusuositukset on ensimmäisen kerran annettu 2001 ja on seurattu sitä, että miten ne on otettu siellä kunnissa yllättävän hyvin, mutta siitä huolimatta 2008 Kuntaliiton kanssa annettiin vielä päivitetyt vanhustenhuollon laatusuositukset ja se, että totta kai ensin pitää jonkun asian lähteä liikkeelle ennen kuin sitä voi arvioida. Ja tässäkin tilanteessa meillä on koko ajan arviointi meneillänsä ja muun muassa tämän kevään aikana saamme lisää tietoa, onko näitä laatusuosituksia, jossa on 3 tärkeää asiaa, ennaltaehkäisevä työ, kotiin vietävät palvelut ja laitoshoidon uusi konseptointi. Onko nämä otettu siellä kunnissa nyt sitten vaarin? Ja nämähän ovat sellainen kustannusvaikuttava malli, eli todellakin halvempi tapa hoitaa tämä asia kuin nykymeno ja vielä kaiken lisäksi paljon paljon inhimillisempi. Lisäkysymys, edustaja Erkki Virtanen. Arvoisa puhemies,
laatu on sinänsä hyvä asia, mutta laatua ei synny kunnissa, ellei kunnilla ole voimavaroja laadun toteuttamiseen. Ja tarkastusvaliokunta kiinnitti tässä huomiota viime talvena siihen, että tämä informaatio-ohjaus, jota nämä laatusuosituksetkin ovat, ei ole riittävä tapa saada kuntia toteuttamaan sitä esimerkiksi vanhusten osalta, mitä perustuslakikin edellyttää. Aikooko ministeriö toimia siten, että informaatio-ohjauksesta siirryttäisiin normi- tai resurssiohjaukseen? Ja valtiovarainministeriltä kysyn, milloin te aiotte turvata kuntien valtionosuudet sille tasolle, erityisesti terveydenhuollon ja erityisesti vanhustenhuollon osalta, että ne oikeasti riittävät tällä hetkellä, kun kunnissa virkamiehet kuulevat puhetta siitä, kuinka valtionosuudet sen kun kasvavat vaan, niin siellä tulee lähinnä kyyninen olo. Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, muun muassa tälle vuodelle on annettu valtionosuuksia lisää nimenomaan näiden laatusuositusten toimeenpanoon. Ja lisäksi myöskin siihen, että ennaltaehkäisevät kotikäynnit voitiin aloittaa jo 75-vuotiaille, kun ne aikaisemmin oli 80 vuotta täyttäneille. Se, että edustaja kysyy näistä sitovuustasojen nostamisesta, joka on meillä hallitusohjelmassakin kirjattu, eli suositusten sitovuustasoa nostetaan, todetaan hallitusohjelmassa, ja siitä on hyvä esimerkki tänä päivänä valtioneuvostossa tehty muutos kouluterveydenhuollosta. Aikaisemmin on annettu suosituksia, ja kun ne eivät päteneet, niin annettiin asetus. Myös tässä tilanteessa nyt tehdään niin, että arvioidaan näiden suositusten toimeenpanoa ja myöskin sitä, että otetaanko ne siellä kunnissa, ja sitten sen jälkeen tehdään arvio, tarvitaanko myöskin vahvistavaa lakia tai asetusta. Tämä oli myöskin siihen edelliseen kysymykseen vastausta. Lisäkysymys, edustaja Kähkönen. Arvoisa puhemies, vanhusten huollossa sosiaalipalveluista perittävä asiakasmaksu perustuu asiakkaan maksukykyyn suhteessa palvelujen käyttöön. Arvoisa ja ikäihmiset hankkivat palveluja julkisten palvelujen ohella myös yksityisiltä. Kysynkin arvoisalta ministeriltä. Onko maksujärjestelmään suunnitteilla muutoksia? Monen pienituloisen eläkeläisen tulot ovat täysin riittämättömiä palvelumaksuista aiheutuvia menoeriä kattamaan. Ministeri Risikko. Herra puhemies, nämä asiakasmaksuthan on meillä muun muassa satakomiteassa. Pohditaan, että miten esimerkiksi näitä maksukattoja, kun meillä on tällä hetkellä 3 maksukattoa, jotka toisistaan irrallisena kertyy. Ja se on erittäin sellainen tärkeä asia korjata, mutta se, että miten se korjataan, niin se on nyt vielä pohdinnan alla. Mutta kaiken kaikkiaan näitä asiakasmaksuasioita nyt on selvityksen alla, ja se, että meillähän on tämä avo- ja laitoshoidon välisen rajaerän madaltaminen, ja siinä on jo muutoksia tehty, eli se on parantanut myöskin vanhusten ja pitkäaikaissairaiden asemaa. Lisäkysymys, edustaja Alatalo. Arvoisa puhemies, myös tähän vanhusten hoitoon tietysti kuuluu laadukas asuminen ja se, että vanhus voi viihtyä kotona mahdollisimman pitkään. Ja yksi tärkeä asia on tietysti tämä tietoliikennepuoli, että nyt jos todellakin laajakaistan kautta ja muuten puhelinverkkoja vedetään pois, niin miten vanhukset pystyvät kommunikoimaan sieltä. Olisin kysynyt tätä asiaa nimenomaan viestintäministeriltä, miten pidetään huolta siitä, että harvaan asutulla alueella vanhukset pystyvät kotoa käsin toimimaan. On sellaisia puhelimia, joilla voidaan olla myös yhteydessä, koska on erittäin hankala toimia näillä nykyaikaisilla viestintävälineillä. Tietokoneen käyttö esimerkiksi on erittäin vaikea monille vanhuksille ja kännykänkin käyttö. Miten turvataan se, että mahdollisimman pitkään voi asua kotonaan ja olla myös sieltä yhteydessä ja kaikki toimivat nämä välineet? Ministeri Lindén. Puhemies, eduskunta on juuri vähän aikaa sitten hyväksynyt lain, jossa laajakaistosta tehtiin yleispalvelua, eli jokaisen kansalaisen perusoikeus. Ja näin ollen tämä lainsäädäntö mahdollistaa sähköisten palvelujen kehittämisen ja myös niiden hoitomuotojen kehittämisen, jossa hyväksikäytetään teknologiaa niin, että vanhukset voivat mahdollisimman pitkään olla kotona ja saada tiettyjä palveluja kotiin sähköisesti.
Tämä laki on tulossa voimaan heinäkuussa ja sen jälkeen, kun viestintävirasto on määritellyt yleispalveluyritykset, sen jälkeen jokaisella on oikeus vaatia tätä yhden megan yhteyttä. Mutta sanotaanko, että tietysti suurempi haaste kuin ehkä tämä infrastruktuuri on näiden sähköisten palvelujen kehittäminen, että myös se osaamisen tuonti näille ikäihmisille, joilla ei välttämättä ole kokemusta teknologian käytöstä. Kännyköitä koko ajan kehitetään siihen suuntaan, että on tarjolla myös laitteita, jotka ovat hyvin yksinkertaisia ja ikäihmisille sopivia. Kytkykauppa muun muassa mahdollistetaan myös GSM-puhelimilla silloin, kun ne ovat turvapuhelimia. Minuutti. Tai niihin on liitetty tämmöisiä erityisryhmille tarjottavia palveluja. Lisäkysymys, edustaja Sarkomaa. Puhemies. Vanhustenhuollon laatusuositukset ovat saaneet erittäin hyvää palautetta kunnista. Erinomaista on myöskin se, että vanhustenhuoltoon on tullut lisää rahaa. Se ei tietenkään yksin riitä, että hallitus toimii tässä, vaan myöskin kunnissa tarvitaan toimia. Esimerkiksi Helsingissä eilen kävimme ison keskustelun näiden laatusuositusten pohjalta ja viemme Helsingin vanhustenhuoltoa näiden laatusuositusten suuntaan. Ministeri Risikolta kysyisin, sanoittekin, että vielä on vaikea arvioida, mitä kunnissa on tapahtunut, mutta haluaisin kysyä, että kun näissä laatusuosituksissa on erityisesti terveyden edistäminen ja kuntoutuksen painottaminen vanhusten huollossa, koska tällä hetkellä on liikaa makuuttavaa laitoshoitoa, niin kysynkin, että mitä muita toimia on tulossa hallituksen puolelta, teidän puoleltanne, että me saisimme lisää elämää sinne vanhusten vuosiin ja lisää liikuntaa ja sitä terveyden edistämistä. Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, meillä on ollut työryhmä, joka on pohtinut, miten esimerkiksi tällaista ennaltaehkäisevää työtä ja kuntouttavaa työtä voidaan edistää siellä kunnissa, koska toimintakykyä kannattaa ylläpitää kaikin keinoin kaiken ikäisillä, jotta se kotona asuminen sitten onnistuu, niin kuin me jokainen haluamme asua mahdollisimman pitkään kotona. Ja nämä erilaiset hyvät käytännöt, mitä kunnissa on kehitetty, niin niitä tuon kasteohjelman kautta sitten levitetään. Ja tämä tällainen niin kuin ennaltaehkäisevä työ, se on se painopiste. Tuohon vielä lisäisin tähän kysymykseen vastauksena, että kaikkein haasteellisin juttu kunnissa on nimenomaan se, että kun monessakin kunnassa on tarjolla vaan joko kotihoito tai terveyskeskuksen vuodeosasto, että miten saadaan sitten se palvelurakenne semmoiseksi, että se todella vastaa sitä tulevaisuuden tarpeita. Jo 1988 Tanskassa tehtiin laki, että ei saa rakentaa vanhustenhuollon laitoksia, ja siihen meidän tulisi pyrkiä, että se kotona asuminen olisi ensisijaista. Lisäkysymys, edustaja Tallqvist. Puhemies. Tässä vanhusten hoidossa on nämä laatusuositukset, nehän ovat tosi huippua, mutta niillä ei ole mitään merkitystä käytännössä. Mä, niin kauan kun nämä tarkastukset tehdään sillä lailla, ne harvatko tehdään, että johtajalle ilmoitetaan, että tulemme 3 kuukauden kuluttua varttivalle 3 sinne tarkastamaan, silloin on kaikki hyvin. Niihin paikkoihin täytyy mennä yllättäen, aivan niin kuin mennään rakennukselle, aivan niin kuin mennään näihin ravintoloihin. Silloin näkee sen totuuden. Mulla tulee joka päivä, voi sanoa, sähköpostia, avun huutoja hoitajilta, jotka kertoo siitä totuudesta, mikä on, kun on alimiehitystä, kun ei ole ammattitaitoista hoitohenkilökuntaa. Meillä on näitä isoja, esimerkiksi Esperi Care, tämmöisiä suuria laitoksia, jotka nyt käyttää tätä aivan bisneksenä, tätä vanhusten hoitoa. Alussa kaikki on ihan loistavasti, ja sen jälkeen tulee kysymys. Sen jälkeen, kun tiedetään, että näitä tarkastuksia ei tehdä, tämä laskee kuin lehmän häntä koko tämä homma, ja kysy on elävistä ihmisistä. Eli kysy ministeriltä, eikö tämmöistä nyt voisi tehdä, että edes joku menisi sinne katsomaan, mitä se arki on tänä päivänä niin, vanhusten aika kodeissa, kulunut, hoitokodeissa. Ja ministeri Risikko, vastaus. Herra puhemies, kysyjäkin tietää toki sen, että ei voi olla niin, että valvoja kököttää koko ajan siellä laitoksessa, koska sellaisia resursseja meillä ei ole. Mutta se, että me ollaan nyt juuri tekemässä tällaisia kriteerejä siihen, että miten mitä siellä pitäisi olla siellä esimerkiksi laitoksessa. Ja sen jälkeen myöskin sitten se, että meillä olisi resursseja siihen, että voitaisiin suunnitella hieman toisella lailla metodeja tämän valvonnan tekemiseen. Ja kysyjä on siinä aivan oikeassa, että
että aivan eri tyylillä sitä valvontaa pitää pystyä tekemään, mitä tähän asti on pystynyt, ja siitä syystä tätä valtakunnallista kehittämistä nyt juuri tehdäänkin, mutta meillä ei tule valitettavasti koskaan olemaan sellaista, että olisi niin kuin jokaista organisaatiota kohti oma valvojansa. Ja lisäkysymys edustaja Koski. On totta, että suomalainen vanhus tuntee tänä päivänä turvattomuutta enemmän kuin pitkään aikaan. Eduskunnan oikeusasiamies Leena-Riitta Paunio on muun muassa joutunut tähän asiaan puuttumaan kysymällä lääninhallituksilta, mikä on suomalaisen vanhustenhuollon tila. Poliitikkoja pitäisi hävetä, että eduskunnan oikeusasiamies täytyy tähän puuttua, kun poliitikolla ei ole kykyä. Otan kaksi esimerkkiä. Asiakaspalvelumaksut, erityisesti tehostetun palvelun yksiköt on otettu kunnissa käyttöön, jossa muun muassa 90-vuotias rintamaveteraani maksaa kaikki rintamalisät kunnalle, Kelan hoitotuet ja sitten vielä eläkkeestä otetaan osa. Koska tulee sellainen lainsäädäntö, että tällainen ryöstäminen kunnissa niin kuin estetään, että vanhusta kupataan kaikki rahat. Toinen on omaishoito. 300 000 ihmistä varttuu omaishoitopalveluista tänä päivänä jonkunlaista vastaantuloa. 30 000 suomalaista kodin omaishoitajaa saa jonkunlaisen korvauksen. Arvoisa ministeri, voitteko vastata, koska näille vanhuksille huudetaan niin myönteisellä tavalla tai vastataan myönteisellä tavalla, että turvallisuus lisääntyy? Ministeri Risikko. Puhemies, nämä ovat todella tärkeitä kysymyksiä ja se, että sen lisäksi, että pitää olla turvallista, niin pitää olla totta kai taloudellinen toimeentulo turvattu myöskin. Tämä nimenomaan tämä hoitotukiasia ja omaishoidon tukiasia on siellä Sata-komiteassa nyt pohdittana, miten niitä voidaan, voidaanko niitä jollain lailla yhdistää tai voidaanko niitä ja myöskin se, että kuinka paljon niitä voidaan sitten esimerkiksi tasoa korottaa tai mitä voidaan tehdä. Sitten myöskin se, että omaishoidon tuki, jos se saadaan nyt niin kuin on suunnitelmissa, että se siirtyisi Kelan maksettavaksi, niin se helpottaa sitä, että tällä hetkellä riippuen siitä, missä kunnassa ihminen asuu, on erilaiset kriteerit omaishoidon tuen saamiselle. Sitten se, että omaishoidon tuki ei ole subjektiivinen oikeus, vaan se on määrärahasidonnainen ja se riippuu tietenkin sitten se, että kuinka paljon kunnat varaa omaishoitoon. Ja tämä on kyllä tärkeää kunnissa nyt huomioida, että omaishoidon tuesta ei kannata ottaa pois, koska se on kaikkein edullisinta ja sanoisin kaikkein inhimillisintä hoitoa. Lisäkysymys edustaja Vistbakka. Professori Sirkka-Liisa Kivelä on perehtynyt vanhustyöhön aika paljon ja kritisoinut sitä ja hänen kirjoituksissa on käynyt ilmi se, että meillä vanhuslääketieteeseen ei panosteta koulutuksessa riittävästi ja on esitetty arvioita siitä, että meillä psyykelääkkeitä vanhuksille käytetään 3 kertaa enemmän kuin esimerkiksi Norjassa ja Ruotsissa. Arvoisa puhemies, kysyisin, että mitä mieltä asianomainen ministeri on siihen, että pitäisikö koulutuksessa tähän vanhuslääketieteeseen panostaa enemmän? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, olen kysyjän kanssa samaa mieltä, että kyllä. Ja sosiaali- ja terveysministeriö on lausunut, kun on pohdittu näitä, että mitkä on niitä erikoisalueita ja erikoislääkärikoulutuksia, niin geriatrian erikoislääkärikoulutusta halutaan lisätä. Sen lisäksi myöskin se, että vanhusten lääkehoito vaatii osaamista. Sitä tarvitaan kaikille terveydenhuollon henkilöstölle ja myöskin sosiaalipuolen henkilöstölle, että osataan arvioida, että onko nyt oikeat lääkkeet vaiko eikö. Ja sitten myöskin tämä lääkehoidon kokonaisarviointi, johon nyt koulutetaan tällä hetkellä proviisoria ja farmaseuttia ja lääketieteen edustajia ja hoitotyön edustajia, että yhdessä voitaisiin arvioida, mikä lääke on ja mitä lääkkeitä ei voi yhdistää. Eli se on myöskin tämmöinen nyt meneillään oleva, että kyllä näitä on paljon käynnissä ja kun ne vaan hyödyntyy sitten siellä kunnissa, pitää aina muistaa, että paljon vanhustenhuollosta päätetään siellä kunnissa. Ja tästä valvonnastakin, niin siinä on myöskin tärkeä asia, että tehdään kuntien kanssa hyvää yhteistyötä lääninhallitukset. Ja aivan niin kuin edustaja Tallqvist täällä sanoi, niitä metodeita valvontaan pitää kehittää. Meidän on paljon oppimista muista Euroopan maista, miten valvotaan näitä laitoksia. Otetaan tähän vielä pari kysymystä ja sitten siirrytään muihin aiheisiin. Edustaja Heikkinen. Puhemies. Vanhusten sairaanhoitajana ja vanhusten palvelukeskuksen osastonhoitajana hieman surullisena kuuntelen tätä keskustelua, että valvontaa lisäämällä vain pyrittäisiin siihen laadun parantamiseen. Nämä yksittäiset asiat, mikä tämä ensimmäinen SDP:n alkuperäinen kysymys oli tässä, että nämä
surulliset tapaukset, joissa hoitaja on tehnyt kauheuksia työssä, niin eihän tässä valvontaa todellakin pitäisi lisätä, jokaisen perässä olla valvoja, jos tähän siltä keinoin pystyttäisiin puuttumaan. Olennaista on ensinnäkin se, että mielenterveysongelmat todetaan ajoissa. Toisekseen työpaikalla pitää olla kivaa. Ja siihen pitää puuttua, että johtamista parannetaan, työhyvinvointia parannetaan. Ja vanhusten hoito pitää saada halutuksi alaksi. Myös sitä kautta saadaan lisää ihmisiä hoitamaan vanhuksia. Tämmöisillä kauhukuvioilla ei hoitoa paranneta, eikä saada uusia hoitajia. Ja kysymys, arvoisa puhemies, on se, että millä tavalla olemme puuttuneet tällä hallituskaudella mielenterveysongelmien parantamiseen ja ennaltaehkäisyyn ja varhaiseen toteamiseen? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies. Mieli 2009 ohjelma, joka valmistui tässä pari kuukautta sitten, niin otti kantaa juuri siihen, että miten esimerkiksi mielenterveys- ja päihdeohjelma, niin kuin työ ja hoito pitäisi järjestää kunnissa. Ja mikä siellä on nyt niitä pullonkauloja? On nimenomaan lasten ja nuorten mielenterveyspalvelut, avopalvelut, mutta myöskin ikäihmisten mielenterveysongelmien huomioiminen, eli se erottaminen, mikä on dementiaa, mikä on mielenterveysongelmaa ja niin edelleen. Mutta sitten myöskin se, että sitä osaamista täytyy löytyä sieltä kaikilta, ja itse olen sitä mieltä, että kaikilla sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöillä tulee olla osaamista myös mielenterveyden hoitamiseen ja myös vanhustenhuollossa toimivilla erityisesti. Se on koulutuskysymys, mutta se on myöskin tietysti se, että on halua lähteä kehittämään itseänsä täydennyskoulutuksen avulla. Lisäkysymys, edustaja Kimmo Kiljunen. Arvoisa puhemies. Suomalaisen yhteiskunnan komea keksintö toisen maailmansodan jälkeen oli luoda äitiysneuvolajärjestelmä. Tuolloin meillä oli paljon lapsia ja loimme erinomaisen maailmallakin mainetta saaneen ennaltaehkäisevän terveydenhuoltojärjestelmän. Tänä päivänä meillä on paljon vanhuksia. Olisiko tarkoituksenmukaista luoda ikäihmisten neuvolajärjestelmä? Ikäihmisten neuvolajärjestelmä esimerkiksi siten, että kaikille yli 75-vuotiaille tehtäisiin säännöllinen terveystarkastusmahdollisuus kerran vuodessa. Tässä voitaisiin antaa sekä kuntoutusohjeita, terveydenhuoltoon, ravitsemukseen ja muuhun liittyviä ohjeita. Tämä olisi erinomainen tapa nimenomaan ennaltaehkäisevän toimintaan, mihin ministeri täällä viittasikin. Eli ikäihmisille oma neuvolajärjestelmä. Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies. Hallitusohjelmassa lukee, että luodaan ikäihmisille palvelu- ja neuvontakeskus, tai toisinpäin neuvonta- ja palvelukeskusverkosto, ja sitä me ollaan nyt juuri siellä tekemässä. Tämä ikäneuvotyöryhmä, josta äsken mainitsin, niin on antamassa raporttiansa juuri, ja siitä tiedotustilaisuus pidetään muistaakseni 12. päivä tätä kuuta, ja siellä on nimenomaan se, että miten me voisimme tätä verkostoa levittää. Meillähän on muutamilla paikkakunnilla, tai aika useallakin, aivan loistava esimerkki. Otetaan nyt esimerkiksi Seinäjoki. Siellä on tällainen ikäkeskus, joka antaa nimenomaan juuri näitä palveluja, mihin kysymys viittasi. Erittäin hyvä vinkki, ja se on jo käytössä. Vielä lisäkysymys, edustaja Tuulikki Ukkola. No sitten edustaja Asko Seljavaara. Arvoisa puhemies, suuret ikäpolvethan tulevat elämään noin 90-vuotiaiksi. Täälläkin on näiden ikäpolvien edustajia jonkin verran. Ja kun laitoshoitoa ajetaan alas, niin tarvitsemme palveluasuntoja. Ja ihan tavallinen koti ei sovi palveluasunnoksi. Kysyisinkin siis ministeri Vapaavuorelta, millä tavalla on varauduttu siihen, että rakennetaan ja kaavoitetaan tarpeeksi palveluasuntoja? Hyvä. Ministeri Vapaavuori. Arvoisa puhemies, vanhuus ei ole tauti, vaan elämänvaihe, ja ottaa huomioon, kuinka paljon meillä vanhuksia on ja kuinka paljon heitä tulee olemaan, on itsestään selvää, että suurimman osan ikäihmistenkin porukasta pitää asua ihan samalla lailla kuin kenen tahansa muidenkin ihmisten. Mutta sen lisäksi on tietenkin selvää, että on paljon sellaisia, jotka eivät oikein pärjää kotona, jotka tarvitsevat sitten jotakin laitoshoidon ja perinteisen kotiasumisen välimuotoja. Ja sitä varten valtion tai itse asiassa asumisen ARAn rahoista tuetaan muun muassa tällaista palveluasumista joka vuosi. Ja kiitos itse asiassa eduskunnan ja varsinkin edustaja Mannisen johtaman valtiovarainvaliokunnan hyvien tekojen
olemme onnistuneet nostamaan näitä erityisryhmien investointiavustuksia tällä vaalikaudella 45 miljoonasta 110 miljoonaan euroon. Ja näiden erityisryhmien joukossa me olemme nimenomaan pyrkineet priorisoimaan sekä dementoituneita että huonokuntoisia vanhuksia ja sitten toisena erityisprioriteettikohteena pitkäaikaisasunnottomat. Minuutti kulunut. Tämä kysymys loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Lapintie. Herra puhemies, hallitus on tänään päättänyt vapauttaa kauppojen sunnuntaiaukiolon sillä tavalla, että pienet liikkeet saavat olla vuoden jokaisena päivänä suurin piirtein auki ympäri vuorokauden. Miten te olette ajatelleet, että yhteiskunta, suomalainen yhteiskunta ja tavallinen suomalainen ihminen tästä selviää? Tämä ratkaisuhan tappaa lähikaupat, kaupat siirtyvät suuriin keskuksiin ohikulkuteiden varsille. Se on ympäristölle haitaksi, se lisää autoliikennettä, kaupat ovat auki pitempään, liikenne on pitempään. Tavalliset ihmiset, kenellä ei ole autoa, miten he pääsevät sinne kauppoihin. Ja lisäksi, miten ikävää, että lapsiperheet eivät voi viettää aikansa yhdessä, vaan tavallaan erotetaan se ainoa sunnuntaipäivä. Miten järjestätte sen, että työntekijät ylipäätänsä pääsevät julkisilla liikennevälineillä töihinsä, ja miten aiotte hoitaa sen, että lasten päivähoito toimii myös sunnuntaisin täysipainoisesti? Oletteko ajatelleet näitä ongelmia, mitä ratkaisuna aiheuttaa? Ja vastausta ministeri Cronberg. Puhemies, tässä tuli koko joukko kysymyksiä. Olemme todellakin ajatelleet näitä. Lähtökohta tälle lakiesitykselle on Palveluammattiliiton ja Suomen kaupan välinen sopimus työehdoista. Toisinaan sanoen, lähtökohta on ollut se, että työehdoista on sovittu, että ne molemmat osapuolet ovat näistä yksimielisiä. Lähikauppoja tuetaan tässä, nimenomaan lähdetään siitä, että lähikaupat saavat tiettyä kilpailuetua siten, että alle 400 neliön kaupat voivat olla aina auki. Sen lisäksi sunnuntaiaukioloa vähennetään kesäkuukausina suurilta keskuksilta ja vielä lisäksi niin, että haja-asutusalueella olevat suurkeskukset, jotka tänä suuret kaupan keskukset, jotka voivat olla aina auki, niin ne tulevat tämän liikeaikalain piiriin. Lisää kysymys. Edustaja Lapintie ja muutkin voivat painaa V-painiketta. Ministeri nyt ei vastannut yhteenkään kysymykseeni. Eli onko se ympäristölle hyväksi, että autoliikenne lisääntyy, kun ihmiset ajavat näihin suuriin ostoskeskuksiin autoillansa? Miten te järjestätte sen, että työntekijät pääsevät julkisilla liikenteellä työhönsä sunnuntaisin? Miten te järjestätte pienten lasten päivähoidon sunnuntaisin? Ja sen lisäksi ihmettelen sitä pientä yksityisyrittäjää, joka yrittää sinnitellä ja menettää nyt sen ainoan päivänsä. Miten aiotte hoitaa sen, että myös näissä kaupakeskuksissa olevat pienet liikkeet eivät joudu pitämään sunnuntaina auki kauppojansa? Tällaista yksityisoikeudellista sopimusta, jossa yrittäjä sanoo, että jos et pidä auki, niin ei ole sitten tänne liikkeeseen tulemista. Sitä ei haluaisin kuulla, miten te tämän aiotte valvoa. Mutta ottaisin kyllä vastauksen niihin tavallisen työntekijän, tavallisen suomalaisen ongelmiin. Ministeri Cronberg. Tavallisen suomalaisen ongelmista saa kuvan, jos katsoo nettisivustoa Ota kantaa fi. Siellä on käyty keskustelua tästä kauppojen aukioloajasta, ja siellä kuluttajat ottavat nimenomaan kantaa siihen, että heille sopii se, että kauppojen aukiolo vapautuu siten, että he voivat sovittaa yhteen perhettä ja työtä. Työntekijöiden näkökulmasta asia on käsittääkseni sovittu tässä työehtosopimuksessa, joka on PAMin ja Suomen kaupan lähtökohta. En vastaa näihin julkisen liikenteen kysymyksiin tai päiväkotien kysymyksiin, mutta siihen, että nimenomaan pienet kaupat, erikoiskauppojen etuja on tässä erityisesti valvottu siten, että niin kutsuttu pakkoaukiolo poistuu, ja lakiesityksessä on pykälä siitä, kuinka toimitaan siten, että sopimuksissa voidaan nimenomaan erikoiskauppojen, heille antaa mahdollisuus pitää kauppa kiinni yhtenä päivänä viikossa ja siten antaa vapaata. Ja jatkokysymys, edustaja Sirnö. Itseäni kummastuttaa ministerin käsitys kansalaisuudesta pelkkänä kuluttajana. Itselläni on hivenen laajempi käsitys siitä, mitkä ovat kansalaisuuteen liittyvät oikeudet tai kansalaisena olemisen oikeudet. Ja huomauttaisin myös, että
ja työmarkkinajärjestöjen välillä sovittiin vain työehdoista, ei siitä, miten esimerkiksi yövuorossa olevalla pienen kaupan yksinhuoltaja äiti myyjälle taataan vuoro päivähoitopaikka omalla paikkakunnalla, jos se nyt sitten vaikka sattuisi olemaan Orivesi tai otetaan joku tästä ihan lähikunnistakin, niin että se on sellaisen matkan päässä, että lapsi edes kerran valvella ollessaan näkisi myös äitinsä. Ja se olisi niin kuin inhimillisen matkan päässä, että taas äidille tulisi työpaikalle turhan pitkää useamman tunnin matka. Miten siis olette aikoneet taata, että jokaisessa kunnassa, jossa on 24 tuntia vuorokaudessa 7 päivänä auki oleva kauppa, on riittävästi vuoropäivähoitopaikkoja? Minuutti kulunut, ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies, suuret kauppakeskukset ja suuret kaupan yksiköt, jotka nyt saavat sunnuntaina olla auki 12-18, siinä kuljetukset varmasti toimivat ja tässä nimenomaan ei ole ongelmaa. Sitten kysymys näistä alle 404 kaupoista, jotka voivat vapaasti nyt olla auki. En usko, että tässä on mitään syytä olettaa, että kaupat ovat ympärivuorokautisesti auki. Uskon, että itse katsovat sen, milloin kauppaa kannattaa olla auki, ja todennäköisesti yöllä ei ole asiakkaita, että tässä suhteessa en olisi huolissaan siitä, että nimenomaan se, että kaupat voivat olla auki, ei tarkoita sitä, että kaupat myös ovat auki. Ruotsissa esimerkiksi on ollut 30 vuotta vapaa kauppojen aukiolo, siellä puolet kaupoista myös keskuksista on sunnuntaisin kiinni. Lisäkysymys, edustaja Huovinen. Arvoisa puhemies, sain olla edellisen kerran, kun tätä kauppojen aukioloasiaa käsiteltiin eduskunnan talousvaliokunnassa, joka edellytti monia asioita siinä vaiheessa sitten, kun mahdollisesti tätä lainsäädäntöä lähdetään uudelleen käsittelemään. Siellä oli muun muassa kysymys siitä, millä tavalla tämä lainsäädäntö vaikuttaa päivähoitopaikkojen tarpeeseen. Toivottiin siihen vastauksia. Toivottiin vastauksia yhdyskuntarakenteen hajautumisen estämiseen, toivottiin vastauksia yksin työskentelyn haittojen minimoimiseksi. Nämä kaikki löytyvät tuosta talousvaliokunnan mietinnöstä. Ja nyt kysyn teiltä, ministeri Cronberg, että kun te ette ole vastanneet vieläkään tähän 3 kertaa esitettyyn kysymykseen tästä päivähoitokysymyksestä, joka siis on talousvaliokunnan asiaa käsitelleen valiokunnan mietinnössä esitetty, niin millä tolalla tämä lakiesityksen valmistelu oikein on, jos ei se vastaa näihin kysymyksiin, joita eduskunta on edellyttänyt viime kerralla tätä asiaa käsitellessään? Ministeri Risikko. Arvoisa herra puhemies, kyllä se on ihan totta. Me ollaan muun muassa iltakoulussa keskusteltu siitä, että miten nämä vaikuttaa erilaisiin tarpeisiin. Ja kyllä päivähoitopalvelut on yksi semmoinen asia, mitä pitää katsoa. Ja se, että miten sitten ne järjestetään, niin eihän meillä nyt tällä hetkellä vielä ole sitä eksaktia tietoa, koska nythän ei vielä tiedä, miten tämä lähtee liikkeelle, mutta joka tapauksessa tähän on varauduttava. Ei se ole helppoa kaikilla paikkakunnilla, sen tunnistan. Mehän nyt juuri pohdimme sitä, että miten esimerkiksi tällainen päivähoitopalvelujen vapaa liikkuvuus, miten voisi valinnanvapautta lisätä ja olisiko tämä yksi ratkaisu. Nämä asiat pitää ottaa tässä loppuvalmistelussa toki huomioon. Lisäkysymys, edustaja Räsänen. Ihmettelen, että tällaista esitystä ollaan tuomassa juuri silloin, kun vihreä ministeri istuu tämän toimialan päällä. Ja kyllä sunnuntaikaupan lisääminen heikentää palveluvaltaisen erikoiskaupan ja lähikaupan kilpailukykyä, sillä sunnuntaityöhän on joka tapauksessa kalliimpaa. 100% sunnuntaikorvauksen maksaa lopulta myös kuluttajahinnoissa, ja kyllä tämä on ekologisesti ja kulttuurisesti todellakin taka-askel. Eikö teitä, ministeri Cronberg, huolestuta se, että tämän ratkaisun myötä olemme myös hämärtämässä yhteiskunnassa työn ja levon, arjen ja pyhän rytmiä? Esimerkiksi perheiden mahdollisuus yhteiseen lepopäivään tämän myötä vähenee. Ei koulua kuitenkaan sunnuntaina käydä. Pyydän, että perustelette sen, että minkälaisten arvojen pohjalta te olette ollut tätä ratkaisua tukemassa. Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies. Vihreän ministerin kannalta yhdyskuntarakenteen tiivistäminen on erittäin tärkeä asia. Tässä kysymys siitä, että tällä hetkellä, kun
suuret kaupan yksiköt voivat olla auki koska tahansa haja-asutusalueille yhdyskuntarakenteen ulkopuolella. Se nimenomaan lisää liikennettä. Tässä lähdemme siitä, että nämä kaupat tulevat liikeaikalain piiriin, jolloin niiden erityinen kilpailuetu siitä, että he voivat olla koska tahansa auki, poistuu. Tässä on lähtökohta sille, että yhdyskuntarakenne tiivistyy. Näemme myös, että ilmastonmuutoksen torjunta tulevaisuudessa tulee vaikuttamaan siihen, että ihmiset eivät matkusta niin pitkään kauppaan päästäkseen. Kauppojen saatavuus, lähikaupat, ne tuetaan. Hallitus aivan erityisesti panostaa siihen, että seuraamme nyt tilannetta, miten tämä laki vaikuttaa kaupan rakenteeseen, ja tulemme puuttumaan siihen silloin, jos sillä on lähikauppaan negatiivisia vaikutuksia. Sunnuntaityö on aivan selvä, että olemme yhteiskunnassa, jossa perheen ja työn välinen raja on jo nyt monella tavalla hämärtynyt. Tämä laki ei sitä hämärä lisää. On paljon ihmisiä, jotka joutuvat tekemään sunnuntaityötä, ovat ympärivuorokautisesti töissä. Tähän joudumme varautumaan joka tapauksessa. Lisäkysymys, edustaja Pakkanen. Arvoisa puhemies, tämä kaupan aukioloaikakeskustelu on ollut hyvin pitkä ja vaativa keskustelu, ja näkisinkin tässä, että nyt on aika erikoista, että tuolta vasemmalta tulee kovasti vastustus tälle, koska PAMI on nyt hyväksynyt. Hän itsekin pidin tätä sellaisena kysymyksenä, mutta kun näki, että ammattiliitot hyväksyvät tämän, niin aika erikoista, että siellä nyt, jotka perinteistä ammattiliittoa tukee, niin ovat lähteneet tähän vastustaa tätä. Ja itse näenkin, että täytyy nyt sitten vissiin täältä keskustasta tukea tuota PAMin näkemyksestä, ja toivonkin, että tai kysynkin ministeriltä, että millä nyt sitten taataan, että yritykset, jotka pitävät sitä pientä kauppaa auki siellä kauppakeskuksessa, saavat pitää sen silloin tällöin sen lepopäivänsä näille yrittäjille. Ministeri Kruumeri. Tämä oikeus siihen, että erityiskauppojen yrittäjillä on mahdollisuus pitää vapaapäivää, se taataan laissa tällä hetkellä. Siellä on pykälä, jossa nimenomaan todetaan, että lähdetään siitä, että pakkoaukioloa ei ole, ja että vuokrasopimukset on myös taannehtivasti neuvoteltava uudestaan siten, että tämän tyyppistä tilannetta ei synny kauppakeskuksissa tai siinä vastaavissa järjestelmissä. Lisäkysymys, edustaja Tynkkynen. Arvoisa puhemies, hallituksen esityksessä pienet alle 400 neliömetrin kaupat saavat vastedes olla vapaasti auki, ja tämä turvaa niille kilpailuedun. Mutta samalla kuitenkin myös suuret automarketit saavat olla nykyistä useammin sunnuntaisin auki. Ja kysyisinkin, että voitaisiinko ajatella, että tulevaisuudessa haettaisiin kauppojen aukioloihin sellaista ratkaisua, joka ottaisi huomioon myös kaupan sijainnin suhteessa yhdyskuntarakenteeseen. Esimerkiksi sillä tavalla, että jos kauppa sijaitsee kaupungin keskustassa, kuntakeskuksessa tai kylässä, silloin kauppa voisi olla jopa nykyistäkin vapaammin auki, ja vastaavasti, jos kauppa on tavoitettavissa ainoastaan henkilöautolla jossain kaukana ihmisistä ja asetuksesta, niin silloin aukiolot voisivat olla jopa nykyistä tiukempia. Niin, ministeri Kruumeri. Arvoisa puhemies, tämä on mielenkiintoinen kysymys. Tämä tyyppisiä ratkaisuja on Norjassa ja Tanskassa sovellettu. Tanskassa siten, että ei saa olla pitempää kuin 400 metriä julkisen liikenteen väyliltä. Tämä on mahdollista, olemme selvittäneet sitä ympäristöministeriön kanssa. Suomessa siinä on tiettyjä rajoituksia. Lähtökohta oli, että pystyisimme luomaan sellaisen tilanteen, jossa yhdyskuntarakenne ei hajautus, vaan kaupat olisivat nimenomaan yhdyskuntarakenteen sisällä ja aukioloajat olisivat siihen suhteutettuna. Mutta varmaan asuntoministeri pystyy vastaamaan tähän kaavoituksen osalta paremmin. Ehkä otetaan seuraavan kysymyksen yhteydessä. Seuraava lisäkysymys, edustaja Laakso. Puhemies, nythän tässä kaupan keskusjärjestöjen ja PAMin välisessä sopimuksessa, jonka taakse te vetäydytte, kun me keskustelemme työntekijöiden työehdoista, niin siinä sanotaan, että tämä sunnuntaityö on vapaaehtoista työtä. Millä te takaatte, että se on vapaaehtoista työtä? Kysymys on vapaaehtoisesta pakosta. Työsopimus tehdään siten, että teet tämän työsopimuksen, jos hyväksyt, että olet myös sunnuntaina töissä. Muuten et voi tehdä työsopimusta. Ei työnantaja tee tätä työsopimusta. Eli ongelma on se, että tämä keskeisin kohta tässä näiden kahden järjestön välisessä sopimuksessa on itse asiassa työnantajan saneluvalta. Millä te estätte sen, että on todellinen valinnanvapaus? Valitaanko sunnuntaityö vai ei? Ministeri Kruumeri. Arvoisa puhemies, me emme tietenkään
voi valvoa sitä, onko todellinen vapaaehtoisuus olemassa. Tässä kyse on työehtosopimuksesta, molemmat osapuolet ovat ne sopineet, ja tässä työehtosopimuksessa on määritelty se, miten vapaaehtoisuus, kuinka monta sunnuntaita pitää voida pitää vapaana, ja lähden siitä, että työmarkkinaosapuolet seuraavat sitä. Lisäkysymys, edustaja Larikka. Aivan varmasti tulee ongelmia siitä, kun pidetään sunnuntaina kauppoja auki, mutta ongelmat pystytään aina ratkaisemaan ja pitkällä juoksulla varmasti päästään hyvin tuloksiin. Minulle itselle tämä sunnuntai-aukioloaika merkitsee kyllä vapautta valita, milloin minä pääsen käymään kaupassa. Ja on paljon semmoisia ihmisiä, jotka tekee 5-6 päivää viikossa töitä ja sunnuntai on myös se päivä, kun voi lähteä perheen kanssa yhdessä kauppaan. Mutta toinen näkökulma, mitä en ymmärrä nyt, kun ei veljet vasemmalla ymmärrä tätä asiaa, tämä myös merkitsee sille tavalliselle työntekijälle myös palkkaa lisää. Itse olen ollut työnantajana alalla, jossa sunnuntaityöt merkitsivät paljon. Ja niitä haluttiin, niitä sunnuntaipäiviä, että pääsee tekemään töitä. Ja nuoret parit varsinkin haluaa tehdä, kun rahaa tarvitaan joka paikkaan, niin on hyvä, että pystytään tarjoamaan myös työtä sunnuntaina. Minuutti kysymys. Kysymys. Kysyisin ministeriltä sitä, että onko laskettu, mikä on tämän työllistävä vaikutus kaupassa? Ministeri Grumberg, lyhyesti, niin sitten ministeri Vapaavuori voi edelleen. Arvoisa puhemies, on niin, että tällä hetkellä on erittäin vaikea arvioida tämän liikeaikalain työllisyysvaikutuksia, mutta jos katsomme Ruotsiin, niin siellä kaupat ovat olleet vapaasti auki 30 vuotta, ja tällä ei ole ollut merkittäviä työllisyysvaikutuksia. Toisin sanoen tapahtuu se, että työvoimaa siirretään sitten siellä, missä liikevaihto vähenee, sinne, missä se mahdollisesti lisääntyy joskus sunnuntaihin. Ja kuten sanoin, niin Ruotsissa kauppiaat ovat tehneet itse päätöksensä, koska pitävät auki, ja puolet kaupoista, suurkeskuksista myös, on sunnuntaisin kiinni. Ministeri Vapaavuorelle lupasin lyhyen vastauksen siihen edeltäneeseen lisäkysymykseen. Arvoisa puhemies, asiointiliikenne on yksi liikenteen nopeiten kasvavista muodoista, ja siinä mielessä on totta kai ympäristön ja eheiden yhdyskuntarakenteiden kannalta hyvin merkittävää se, missä kaupat sijaitsevat ja miten sinne kuljetaan. Voimassa olevassa lainsäädännössä yhdyskuntarakenteen kannalta huonosti sijaitsevat kaupat ovat olleet paremmassa asemassa kuin hyvin sijaitsevat. Tämän lakiesityksen jälkeen ovat kutakuinkin samalla viivalla. Edustaja Tynkkysen kysymys liittyy siihen, että voitaisiinko se muuttaa päinvastoin siten, että yhdyskuntarakenteen kannalta hyvin sijaitsevat olisivat paremmassa asemassa. Siitä huolimatta, että tämä niin kuin ideologiselta kannalta herättää paljon lämpimiä ajatuksia ympäristöministeriössä, niin vaikka kuinka tätä asiaa mietimme ja pohdimme TEMin pyydöstä, niin emme löytäneet sellaista järjestelmää, joka olisi tämän tavoitteen toteuttanut ja joka olisi muutoin toimiva ja oikeudenmukainen koko maata ajatellen. Ja tähän vielä yksi lisäkysymys, edustaja Kumpula-Natri. Melkein kuulostaa siltä, että Grumberg toivoisi, että eduskunta vielä tätä vähän hidastaisi, tätä lainsäädäntöä, kun niin paljon on avoimia kysymyksiä. Jos katsotaan, monenko tämä vaikuttaa, ja sitä kautta monenko hoitopalveluihin tämä vaikuttaa, ja kun nykyisen hallituksen talouspolitiikka heikentää julkisen sektorin, tai aiheuttaa julkiselle sektorille työttömyyttä, tämä talouspolitiikka, mitä teette, niin miten voidaan toivoakaan, että julkisen puolen palveluja saataisiin vastaamaan näihin kysymyksiin, mitä tämä kauppapuoli esimerkiksi tuo? Suurmarketit saivat nyt, mitä halusivat. En oikein usko tähän utopiaan nyt, johon tämä on rakennettu ilmastonäkökulmasta tai yhdyskuntarakenteen tiivistämisen näkökulmasta. Kyllä suurmarketit ovat tätä halunneet ja he saivat. Pienyrittäjät ovat lobanneet, että älkää menkö tähän, he tarvitsevat vapaapäivän. Ja tähän mentiin. En oikein ymmärrä tätä ilmastonäkökulman kannalta, eikä PAMI toivo, edustajat siellä oikealla, ei PAMI toivo, että he eivät saa lapsiansa hoitoon sunnuntaisin tai iltaisin. Kuunnellaan tässäkin PAMin toivetta sitten, jos he ovat vain pyytäneet, että jos tämä tulee, heillä on ehdot tähän. Ministeri Grumberg, miten, tai kuka haluaa hallituksesta vastata, miten te olette kokonaisuuden huomioineet, kun te tuotte yksittäisen lakiesityksen? Se on hallituksen ja julkisen puolen vastuu elinkeinoelämääkin säädellessä. Vastaako pääministerin sijainen vai ministeri Katainen? Arvoisa puhemies, kokonaisuutta nyt on tässä yritetty selvittää useammankin ministerin
toimesta. Eli kun täällä on tämä päivähoitokysymys ollut, joka on aiheellinen kysymys esillä, niin jokainenhän meistä tiedämme, että ei tässä olla luomassa mitään uutta päivähoitotarvetta. Jossakin määrin ehkä lisää, mutta usealla paikkakunnalla, erityisesti teollisuuspaikkakunnilla, on jo tällä hetkellä tarvetta ympärivuorokautiseen päivähoidon järjestykseen. Omassa kotikunnassani Siilijärvellä esimerkiksi. Ja voi olla, että ryhmät siellä suurenevat, eli voi olla, että jos on liian pieniä ryhmiä, niin täytetään tai sitten perustetaan uusia ryhmiä. Voihan myös olla niin, että ne eivät ole kaikki yksinhuoltajaäitejä, jotka ovat sitten myöhempään töissä tai sunnuntaisin töissä. Voi olla muunkinlaisia perheitä tai yksin eläviä ihmisiä, jotka ovat sunnuntaina töissä. Eli ei kannata maalata tästä nyt sellaista kuvaa, että sunnuntai-aukiolo ja aukioloaikojen pidentäminen aina johtaa sen kaikkein vaikeimmassa elämäntilanteessa olevan ihmisen elämän kurjistumiseen. Tässä on myös positiivisia puolia. Minuutti. Se on selvää, että ihmisen elämässä tulee monenlaisia asioita vastaan ja niitä ratkotaan sen mukaan. Tämä kysymys nyt loppuun käsitelty. Keskustelu jatkuu sitten lähetekeskusteluna varmaankin lähiaikoina. Seuraava kysymys, edustaja Kärkkäinen. Puhemies, EU-tuomioistuin päätti taannoin EU:n sääntöjen vastaiseksi Suomen valtion harjoittaman verotuksen, joka kohdistuu käytettyihin tuontiautoihin. Tulli kävi viivytystaistelua verotuksen oikeellisuudesta yli 10 vuotta. Lakia on nyt muutettu ja väärin peritty vero palautetaan auton tuojille. Vero palautetaan kuitenkin automaattisesti vain niille, jotka ovat tuoneet autonsa vuonna 2006 ja sen jälkeen. Tämä päätös loukkaa kaikkia niitä, jotka ovat joutuneet saman virheellisen verotuksen kohteeksi ennen vuotta 2006. Heiltäkin on peritty väärin veroa. Valtio on menetellyt yhtä väärin näiden tapauksissa kuin vuonna 2006 ylimääräistä veroa maksaneiden tapauksissa. Jos tämä asia viedään oikeuteen, mikä on täysin mahdollista, valtio joutuu mitä ilmeisimmin palauttamaan väärin perityn veron. Arvoisa valtiovarainministeri, miksi valtio pakottaa väärin kohdeltuja kansalaisia nostamaan korvauskanteen valtiota vastaan? Ministeri Katainen. Puhemies, olen itsekin ihmetellyt, minkä takia meillä on ollut tämmöinen verojärjestelmä, ja kun tulin ministeriksi, muutin sen. Ja näin ollen palautusta saavat valtaosa niistä, jotka ovat vääryyttä kokeneet. Mitä sitten tulee ennen tätä määrävuotta maahan autonsa tuoneet, niin meillä on normaali käytäntö siinä, että mikä on valitusaika, kuinka pitkältä ajalta voi hakea korvauksia. Yksinkertaisesti tämä on ihan normaali järjestelmä. Nyt olemme ison muutoksen tehneet ja sitä samaa vääryyttä, jota tässä on vuosikausia harjoitettu, ei enää tarvitse kenenkään kokea. Lisäkysymys, edustaja Kärkkäinen. Arvoisa ministeri, kysymys on vuonna 2002-2005 tehtyjen veropäätösten kohtalosta, jotka koskettavat lähes 100 000 kansalaista. Tullin pääjohtaja on todennut, että autoverosta pitäisi luopua kokonaan. Liikenneministeri Vehviläinen on myös ehdottanut, että autoilijoita pitäisi verottaa ajettujen kilometrien mukaan. Auto ostamiseen ja omistamiseen liittyvä autovero ja vuotuinen ajoneuvovero poistettaisiin. Hallitus muutti autoveroa viime vuonna siten, että vähäpäästöisempien autojen hinnat laskivat. Uusien autojen keskimääräinen päästö on pudonnut tänä vuonna noin 175 hiilidioksidigrammasta vähän yli 160. Uusien autojen päästöistä ollaan vielä melko kaukana EU:n tavoitteista. Kysyn, mitä hallitus aikoo tehdä, että vähäpäästöisten autojen hinnat laskisivat, että suomalainen autokanta uusiutuisi nopeammin ja liikenteen päästöt vähenevät? Ministeri Katainen. Puhemies, meillä ei ole tarkoitus tehdä, emmekä tule tekemään uusia autoveropäätöksiä. Yksi keskeinen asia tässä on tietysti uusien autojen vähäpäästöisyyden lisääntyminen. Siis nyt markkinoille tulee jatkuvasti vähäpäästöisempiä autoja. Ja totta kai niiden vero, kiitos tämän uuden verouudistuksen, tulee olemaan matala ja se kannustaa ihmisiä nimenomaan vaihtamaan vähäpäästöisiin autoihin. Tämä kehitys on väistämätön ja erittäin hyvä. Meillä on valmisteilla polttoaineverouudistus, joka olisi tarkoitus porrastaa päästöjen mukaan. Tämä ei ole vielä valmis, enkä mene takaamaan, että pystymme sen tekemään, mutta teemme VTT:n kanssa erittäin tiukasti työtä, jotta tämän tulevan syksyn aikana pystyisimme porrastamaan CO2 mukaan myös erilaiset polttoaineet. Silloin me saisimme kannusteita esimerkiksi kotimaassa tuotetuille biopolttoaineille, tuoda niitä markkinoille ja myös niitä käyttää. Siinä voittaisi suomalaiset työpaikat, mutta voittaisi myös ilmasto. Otetaan tähän yksi lisäkysymys, edustaja Korkeaoja. Arvoisa puhemies, käytettyjen autojen tuonnissa on
ollut myös valituksen perusteena erittäin usein tämä hinnan määrittely, jossa on järjestelmää uusittu, ja vieläkin näyttää siltä, että hyvin monessa tapauksessa autojen tuojat kokevat, että tämä hinta määritellään liian korkeaksi. Siinä on tällainen tilastopohja olemassa, jossa ei oteta huomioon Suomi-autoa halvempaa käypää arvoa, joka sitten johtaa siihen, että valituksia tulee lähes joka tapauksessa. Kysynkin, että onko nyt tarkoituksenmukaista jatkuvasti ikään kuin pala palalta ja pakon edessä vasta niin kuin tätä järjestelmää muuttaa niin, että päästäisiin eroon tästä valitussumasta, joka näyttää edelleenkin jatkuvan. Ministeri Katainen. Puhemies, se valitussuma on erittäin valitettava ja ymmärrän erittäin hyvin autoja käytettynä Suomeen tuovien tuskan siitä, että jo päätöksiä joutuu odottamaan. Tämä käytännössä johtuu siitä, että esimerkiksi Saksassa, kun ei ole autoveroa ja Suomessa on autovero, niin jottei kilpailu vääristyisi niin, ettei suomalaiset autokauppiaat häviäisi markkinaosuuksia kohtuuttomasti käytettyille autoille Saksasta vaikka. Meidän on vaan välttämättä tehtävä käsin se työ, jossa arvioidaan autoveron osuus ja saadaan tavallaan saksalaiset käytetyt autot Suomessa myytyjen autojen kanssa samalle viivalle verotuksellisesti arvioitua. Tämä johtaa valitettavasti tähän valtavaan käsityöhön, jossakin tapauksessa jopa ruuhkiin. Ja tätä ei kokonaan pystytä purkamaan niin pitkään kuin Suomessa on autovero. Mutta en pidä tarkoituksenmukaisena poistaa autoveroa tämän vaalikauden aikana, vaan uskon, että ympäristöllisesti ajateltuna meillä on myös paremmin ohjaavia keinoja käytettävissä. Kysymys loppuun käsitelty. Seuraava kysymys. Edustaja Nordman, följande fråga, riksdagsman Nordman. Arvoisa puhemies, värderade talman. Institutet för hälsa och välfärd så har nyligen gett ut en rapport om hur barnfamiljerna mår i vårt land. Trots att regeringen har höjt vissa stöd till barnfamiljer är antalet barn som lever under fattigdomsgränsen rekordhögt. Antalet har tredubblats från år 1995 från 52 000 till 151 000 år 2007. Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on julkaissut lukuja lapsiköyhyydestä ja varsin hälyttäviä lukuja. Luku on kolminkertaistunut vuodesta 1995 ja vuonna 2007 noin 151 000 lasta, eli köyhyysrajan alapuolella. Hallituksen lapsiperheille suunnatuista korotuksista huolimatta perhepoliittiset tulonsiirrot ovat jääneet jälkeen hintaa ja varsinkin ansiotulokehityksestä. Lapsiperheet ovat, niin kuin tiedämme, etenkin pikkulapsivaiheessa riippuvaisia tulonsiirroista, mutta tässäkin raportissa todetaan myös, että köyhyysjaksot ovat pidentyneet. Eli tähän on reagoitava. Eli kysyn asianomaiselta ministeriltä ja frågar ansvariga ministern, vad kommer regeringen att göra för att underlätta de fattiga barnfamiljernas situation? Arvoisa puhemies, kysyn asianomaiselta ministeriltä, mitä hallitus tulee tekemään köyhien lapsiperheiden tilanteen parantamiseksi? Ministeri Hyssälä. Puhemies, tähän tutkimukseenhan ei ole vielä ehtineet tulla mukaan nämä korotukset, joita tällä vaalikaudella on runsaasti tehty, koska osa niistä on tehty tämän vuoden alussa, kuten pienimmät äitiys-, isyys- ja vanhempainrahat, monilapsisten perheiden lapsilisä ja kotihoidon tuki, yksityisen hoidon tuki. Aiemmin nousi yksinhuoltajien lapsilisää, mutta tämähän näkyy viiveillä vasta tilastossa. Ja nyt tietysti sitten lapsiperheiden tilanne ei jää sillä tavalla jälkeen, kun hallitus on jo päättänyt näistä indekseistä, jotka tulevat lapsilisiin, kotihoidon tukiin, pienempiin äitiys-, isyys- ja vanhempainrahoihin ja yksityisen hoidon tukeen. Ja tämähän on siinä mielessä aivan uusi perhepoliittinen ote tai ase tässä tulonsiirroissa, että ensimmäistä kertaa nämä tulevat nyt kuluttajahintaindeksin piiriin, jolloin tämä jälkeenjääneisyys ei tapahdu siinä määrin kuin tähän mennessä on tapahtunut. Lisäkysymys. Tilläks fråga,
Arvoisa puhemies, taustalla on siis vanhempien köyhyysongelmat ja paineet, mutta tiedämmehän, että vaikutukset siirtyvät lapsiin ja vaikuttaa niiden terveyteen, koulunkäyntiin ja niin edelleen. Ja tätä taustaa vasten kysyn, että miten voitaisiin paremmin, tehokkaammin puuttua näihin tilanteisiin, joissa ilmiselvästi lapset kärsivät ja jäävät kärsimään, jos tämä tilanne jatkuu. Ministeri Risikko. Yleensäkin tämä köyhyysasia on sellainen, että siinä tarvitaan hyvin monisektoraalista ja monihallinnollista toimia ja myöskin monien ministeriöiden toimia. Yksi syy köyhyyteen on se työttömyys, sitten voi olla myöskin sairautta kotona, voi olla monta muuta syytä, vammaisuutta ja niin edelleen, joka aiheuttaa sen, että ei ole se elintaso se, mikä pitäisi olla. Ja se, että nämä etuisuudet, tulonsiirrot ovat jääneet joissain tilanteissa jälkeen, ja niitä nyt korjataan aivan niin kuin ministeri Hyssälä tuossa totesi. Mutta mitä sitten voidaan auttaa, niin palveluilla tietysti voidaan auttaa. Ja se on ihan sieltä päivähoidosta. Meillä on subjektiivinen päivähoito-oikeus, joka on erinomaisen hyvä asia. Me voimme siitä olla ylpeitä. Ja sitten meillä on todella korkeatasoinen päivähoito- ja lastenneuvolapalvelut. Ja se, että me ollaan vielä vahvistamassa niitä tällä asetuksella, mikä tänään on todella valtioneuvostossa päätetty, niin se auttaa kyllä saamaan kiinni, jos vaan hakeudutaan niihin palvelujen piiriin. Se on sitten toinen asia, että jos on niin lamaantunut tilanne, että ei edes hakeuduta, sitten meidän pitää miettiä, miten me saamme kiinni nämä henkilöt, jotka sitten tarvitsevat, mutta eivät itse koe tarvitsevansa. Minuutti. Ehditään yksi asia vielä käsitettävä kysymys loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Hiltunen. Arvoisa puhemies, minulla oli kysymys ministeri Holmlundille hänen päätöksestään siirtää Helsingin hätäkeskus Keravalle ja miksi sitä ei tuotu eduskunnan käsittelyyn, niin kuin eduskunta on tahtonut, mutta hän ei ole nyt paikalla. Eli yes. En odota, että jos joku hallituksen toinen jäsen ottaa vastuun vastata ministeri Holmlundin päätöksestä. Ilmeisesti ei haluta vastata. Niin otetaan seuraava kysymys, edustaja Kaikkonen. Arvoisa puhemies, kotimainen saimaan norppamme on edelleen sukupuuttoon kuolemisen uhan alla. Saimaan norppia löytyy maailmasta noin 260 yksilöä, mikä on vähemmän kuin esimerkiksi maailmasta löytyvien pandojen lukumäärä. Saimaan norppien pelastaminen on meidän suomalaisten tehtävä. Metsähallituksen saimaan norppien poikaslaskennassa löytyy tänä keväänä vain 44 kuuttia, joista 6 kuolleina. Pieni ja hajanainen norppakantamme on erittäin uhanalainen ja se on maailman uhanalaisimpien lajien joukossa. Arvoisa puhemies, maa- ja metsätalousministeriö on painottanut vapaaehtoisten suojelutoimenpiteiden merkitystä. Tämä hyvä, mutta on kuitenkin todettava, että on epävarmaa, riittääkö se. Yksi tehokas keino suojeluun voisi olla verkkokalastuskielto alkukesäksi. Arvoisa puhemies, kysymykseni kuuluu, mihin toimenpiteisiin hallitus aikoo ryhtyä saimaan norpan tulevaisuuden turvaamiseksi? Ministeri Anttila. Saimaan norppa on pelastettava, siitä olemme edustaja Kaikkosen kanssa ja kaikkien muidenkin kanssa täysin samaa mieltä. Ja viimeksi tänään olen vedonnut hyvin voimakkaasti Saimaan alueen ihmisiin, että todella verkkokalastuksesta pidättäydytään. Maa- ja metsätalousministeriö yhdessä Metsähallituksen luontopalveluiden kanssa on järjestänyt mittavan tiedotuskampanjan huhtikuun aikana, jossa 8 eri tilaisuutta järjestettiin alueen ihmisille. Ja sitten on ollut radio- ja lehtimainontaa ja 10 000 kirjettä vapaa-ajan kalastajille. Ja kaikissa vedotaan siihen, että nyt pidättäydytään kalastuksesta sinä aikana, kun kuutit ovat pieni, eli kesäkuun loppuun saakka. Samalla olen asettamassa työryhmää, jossa kalastusneuvos Eija Kirjavaisen johdolla hyvin tarkkaan tullaan seuraamaan norppakannan kehitystä. Me otetaan tämä asia todella vakavasti, mutta itse uskon vakaasti siihen, että saimaan norpan suojelee saimaan alueen ihmisten oikea asenne, ja se asenne tarvitaan sinne korvien väliin, ja sitä työtä tehdään nyt täysipäiväisesti. Tähän lisäkysymys, vaikka menee vähän yli, niin otetaan muutama lisäkysymys. Edustaja Kaikkonen ensin. Arvoisa puhemies, saimaan norpan välitön sukupuuton uhka väistyy, jos norppien määrä nousee noin 400 yksilöön vuoteen 2020 mennessä. Mutta tämän päivän tietojen perusteella on kyllä epävarmaa, pystymmekö pelastamaan norppamme. Ja viime vuosina tuo kanta on osin jopa pienentynyt.
Arvoisa puhemies, alueen ihmisten sitoutuminen suojeluun on kaiken A ja O, kuten tekin ministeri painotitte, ja vapaaehtoisin toimin on saatu jo aika paljon aikaan. Mutta itse kuitenkin haluan varmuuden siitä, että onnistumme saimaannorpan pelastamisessa. Kalaverkkoihin hukkuu edelleen vuosittain ehkä 20-30 norppaa vuosittain, joista suuri osa on kuutteja. Jos vapaaehtoisin toimin ei norppaa voida turvata, on alkukesän verkkokalastuskieltoakin sitten varmasti harkittava. Mutta arvoisa puhemies, ministeri kertoo näistä työryhmistä ja selvityksistä, mutta millä aikataululla hallitus aikoo tässä asiassa nyt edetä? Heti vai kohta? Ministeri Anttila. Ensinnäkin meillä on nyt oikeuskanslerin kanssa keskustelut käynnissä, koska me valmistaudumme siihen, että jos tarve todella tulee, niin verkkokalastuskielto sitten alueelle säädetään. Me seurataan sitä ihan päivittäin. Mulla on palaverit tuolla ministeriössä joka viikko, tälläkin viikolla 3 eri kertaa, jossa saan suoraa tietoa siitä, miten Saimaan alueella toimitaan. Näistä kalanpyydyksiin kuolleista norpista olen saanut Metsähallituksesta tarkan tiedon. Ja se, mitä julkisuudessa sanotaan, että 1/2 kuuteista kuolee verkkoihin, ei Metsähallituksen luontopalvelujen tiedon mukaan pidä paikkaansa, vaan se on noin 16 vuosina 2005-2009, eli 7,3% elon jääneistä. Tämä on Metsähallituksen luontopalvelujen antama tieto. Minä ymmärrän, että julkisuudessa kovin mielellään puhutaan vähän suuremmilla luvuilla, koska halutaan tällä asialla demonstroida. Se on tärkeä asia. Yksikään kuutti ei saa kuolla. Siitä ollaan ihan yhtä mieltä. Käsitellään tämä aihe nyt vähän huolellisemmin, vaikka meneekin sitten yli tuon tunnin. Lisäkysymys, edustaja Tiusanen. Puhemies. Mielestäni ministeri Anttila suhtautuu tähän asiaan sillä tavalla ongelmallisesti, että te pidätte tätä kalastusoikeutta ensisijaisena asiana, ja kuitenkin lopputuloksena on se, että kuutit ovat kalastuksen kohteena. Yksikin, niin kuin itse sanoitte, jokainen kuutti on liikaa, joka menettää henkensä. Näin ollen tämä asenteen muuttumisen odottaminen on kyllä ongelmallinen asia. Siihen voi todella mennä niin paljon aikaa, että saimaannorppa menehtyy sukupuuttoon. Ja se on Suomen kaikkein tärkein suojelukohde lajisuojelun näkökulmasta. Ja tämän vuoksi todellakin kysyn, että kun te seuraatte päivittäin tätä tapahtumaa, miten tämä kehittyy, niin milloin te olette valmiit sitten vetämään johtopäätöksen? Onko tehtävä verkkokalastuskielto sillä tavalla, kun se teidän nimittämänne työryhmäkin esitti? Ministeri Anttila. Puhemies, ensinnäkin tämä kalatalousneuvos ja Kirjavaisen johtama työryhmä tekee raportin ja selvityksen siitä, että mitä sillä alueella on nyt tapahtunut tämän kevään aikana. Ja sen jälkeen katsotaan, mitkä toimenpiteet ovat välttämättömiä. Mutta se on aivan selvää, että meidän pitää selvittää, minkälaisia tapoja tarvitaan. Mä tiedän, että esimerkiksi siellä kritisoidaan sitä, että norppia laskentaa tehdään tavalla, joka häiritsee norppia. Siis tämän tyyppistä selvitystä pitää tehdä yhteistyössä Riista- ja kalatalouden tutkimuslaitoksen kanssa, että ne olosuhteet olisivat mahdollisimman hyvät norpan pesinnälle ja norpan elämälle, norpan toimeentulolle siellä. Nythän esimerkiksi Kolovedellä on ollut 10 vuotta totaalikielto, liikkumisrajoitukset, eikä sillä alueella norppa ole lisääntynyt. Norppakanta ei ole kasvanut. Eli se ei ole pelkästään kielosta kiinni, vaan se tarvitaan se kokonainen yhteinen tahtotila ihmisten toimesta, että norppa suojellaan. Ja sitä työtä tehdään nyt. Minä en luota siihen, että pelkkä kielto toimisi tilanteessa, jossa Saimaan alueen ihmiset kokevat jo 2 kertaan heidän oikeuksensa ylikävellyn. Ensin rantojen suojeluohjelmalla ja sitten sen jälkeen Naturassa. Ja siellä on niin kovat ne asenteet, että siihen maaperään kielon istuttaminen ei välttämättä toimi. Olen siellä käynyt monta kertaa, viimeksi 19.5. Minuutti, lisäkysymys, edustaja Viitanen. Me puhumme nyt lajista, joka on uhanalainen koko maapallolla, ja lajista, jonka vain me suomalaiset omilla toimillamme voimme pelastaa. Hallitus ei voi ulkoistaa omaa vastuutaan norpan suojelusta savolaisille. Hallituksen ja ministerin on kannettava vastuunsa. Olemme saaneet juuri uutisen turhasta kuolemasta. Kuutti on kuollut verkkoon. Verkkokalastuskielto tarvitaan. Se tarvitaan välittömästi. Arvoisa ministeri, te vierailitte jokin aika sitten siellä Savossa ja lupasitte, että jos näitä kuolemia alkaa tulla, niin te pystytte viikossa hoitamaan kiellon kuntoon.
Tässä on kysymys nyt poliittisesta tahdosta. Jos hallituspuolueet kokoomus, hallituspuolue keskusta ja hallituspuolue vihreät sekä RKP ovat valmiita poliittista tahtoa osoittamaan, me pystymme suojelemaan silloin kuuttimme turhilta kuolemilta. Arvoisa ministeri, mitä te aiotte tehdä, jotta te varmistatte, että näitä kuolemia verkkoihin ei seuraa jatkossa? Arvoisat hallituspuolueet, haluatteko te kantaa vastuunne tämän uhanalaisen lajin säilymisestä, mukaan lukien edustaja Kaikkonen ja vihreät? Ministeri Lehtomäki ensin. Arvoisa puhemies, haluaisin sen asian muistuttaa tähän keskusteluun kuitenkin, että tässähän ei ole missään tapauksessa vain odoteltu. Eli näiden vuosien varrella on erittäin merkittävät suojelualueet näille alueille perustettu juuri tämän pesimärauhan turvaamiseksi. On liikkumisrajoituksia merkittävillä pesimäalueilla. Nyt tänä keväänä sekä maa- ja metsätalousministeriön asetuksella on laajennettu kalastusrajoitusaluetta ja lisätty muutenkin kalastusrajoituksia. Ja nyt ollaan lähestulkoon tuplattu jo tämän kampanjan aikana se alue, jossa näitä vapaaehtoisia verkkokalastus niin kuin kieltäytymisalueita on. Eli erittäin paljon näitä suojelutoimenpiteiden tehostamisia on tehty. Meidän haasteemme tämän lajin turvaamisen kannalta on tietysti se, että kun meidän talvet heikentyy, niin pesimäolosuhteet heikentyy ja näitä kuutteja ennusteiden mukaan syntyy sen takia vähemmän, joten on entistä tähdellisempää pystyä torjumaan näitä verkkokuolemia. Tämä erittäin valitettava löytö nyt, mikä sieltä verkosta löytyy, niin käsitykseni mukaan oli kuitenkin nyt ainakin tällä hetkellä niiden alueiden ulkopuolelle, jonne ei oltu suunniteltu rajoituksia. Eli meillä on se haaste, että kun elinpiiri laajenee, niin meidän täytyy perässä pystyä sitten katsomaan, että miten laajalle näitä alueita pitää laajentaa. Ministeri Anttila. Puhemies, ministeri Lehtomäki jo totesikin, että todella tämä ikävä tapaus, joka sekin on liikaa, niin on alueella, johon ei, joka ei ollut niin kuin norppatutkijoiden mukaan sitä norpan aluetta, jota pitäisi suojella. Ja siinä mielessä tämä työryhmä, joka nyt työnsä aloittaa, niin sen tehtävänä on katsoa, että missä se alue jatkossa on, että tarvitaanko alueen laajentamista, niin kuin todennäköisesti tarvitaankin. Edustaja ministeri Lehtomäen tavoin, siis me olemme nyt aloittaneet sen kampanjan viime vuonna, tänä vuonna, jolla me muokkaamme ihmisten asenteita, koska vielä toistan sen. Kielto on varmasti yksi käyttökelpoinen keino, mutta ei se toimi, jos ei se ole ihmisten asenteissa, että he noudattaa sitä, kun ei me pystytä rannoilla pistämään poliiseja valvomaan, että toimiko se vai eikö se toimi. Ja tämä tosiaan on ainoa keino, että me nyt yhdessä ihmisten kanssa se suojellaan ja kannamme siitä vastuun, että norppakanta säilyy. Se on hallituksen ja se on omakin tavoitteeni. En kai minä joka viikko tätä asiaa selvittäisi, jos ei sitä vastuuta kannettaisi. Tähän vielä pari lisäkysymystä ennen kyselytunnin päättämistä. Edustaja Salolainen. Herra puhemies, tässä kalastusasiassa on eräs aika paha väärinkäsitys. Kuvitellaan, että kalastus on kielletty. Ei kalastusta ole tarkoitus kieltää. Tämä verkkokalastus pitäisi kieltää silloin, kun nämä kuutit ovat liian nuoria ja tuhoutuvat näihin verkkoihin. Sen sijaan katiskalla saa kalastaa täysin vapaasti ja on jaettu WWF:n toimesta jopa ilmaisia katiskoja, jotta voidaan katiskalla pyytää kalaa. Se on aivan käyttökelpoinen keino, ei kalastusta haluta kieltää ja pitäisi tämä katiskakalastus vaan sallia siellä silloin, kun nämä kuutit ovat pieniä. Mutta sitten tässä on toinenkin uhka tässä saimaannorppa-asiassa. Se on näiden vapaa-ajan asuntojen tontittaminen nyt näille kriittisille alueille. Siellä on valtava tontitus käynnissä tällä hetkellä näillä kriittisillä alueilla, joissa juuri saimaannorppa elää. Ja se on pitkässä juoksussa todella vakava uhka. Ja tähän tontittamiseenkin pitäisi kuntien kanssa ryhtyä vähän neuvottelemaan, että miten siinä tehdään. Tässä ei ollut varsinaista kysymystä, niin voidaan yhdistää varmasti vastaukset. Vielä lisäkysymys edustaja Järvinen. Arvoisa puhemies, on hienoa, kun puhutaan ihmisten vapaaehtoisesta halusta suojella ja savolaisten asenteista. Kuitenkin lehtikyselyn mukaan 70% meistä savolaisista, meistä norppavesien äärellä asuvista, on valmiita suojelemaan norpan jo lailla. Kannattaisi joskus kuunnella myös näitä ihmisiä, eikä vain niitä hyvin tarkoitushakuisesti puhuvia suppeita piirejä. Joka tapauksessa tällä hetkellä vapaaehtoisella suojelulla on saatu vajaa 1 000 neliökilometriä suojelualueita. Tavoite on 1500 neliökilometriä. Ja totuus on se, että jo nyt kaikki vähäkin suopeasti ajatukseen suhtautuvat vesialueiden omistajat on käyty läpi. Ja jokainen uusi neliökilometri tulee olemaan työn ja tuskan takana. Siksi haluaisin vastauksen vain siihen kysymykseen. Jos tämä 1500 suojeluneliökilometriä ei toteudu tänä vuonna, onko ministeri Anttila valmis suojelemaan kuutit ja norpat lailla ensi keväästä alkaen? Ministeri Anttila.
Arvoisa puhemies, totta kai silloin, jos tämä suojelutavoite ei toteudu, mutta minä uskon siihen, että se 1500, jopa 1600, 1700 neliökilometriä, joka me ehkä tarvitaan, niin saadaan. Siellä on yksi ongelma, joka lähtee nyt selvitykseen, ja se on se, että vesialueiden rajat, me olemme jo maanmittauslaitoksen ohjeistanut auttamaan nimenomaan niitä vesialueiden rajoja, kalastuskuntien rajoja selvittämään, jotta voidaan ne loputkin sopimukset saada neuvottelun alla, jotka ovat sen takia kesken, että rajat ovat epäselvät. Tämä kysymys on käsitelty ja kyselytunti on päättynyt.